Eli koko tämän FinTerveys-tutkimuksen tekijöiden puolesta toivotan kaikki myöskin tänne tervetulleiksi ja kerron vähän taustaa tästä FinTerveys-tutkimuksesta. Niin kuin pääjohtaja Eskola edellä totesi, tutkimuksen tavoitteena on ollut tuottaa luotettavaa ajankohtaista tietoa Suomen aikuisväestön terveydestä, toimintakyvystä ja hyvinvoinnista sekä niihin vaikuttavista tekijöistä. Niin, että tämä aineisto on osa sitä välttämätöntä tietopohjaa, jonka pohjalta sosiaali- ja terveyspalveluja ja hyvinvointipolitiikkaa yleisemmin kehitetään. Ja se edellyttää, että meillä on hyvät tiedot sairauksien ehkäisy- ja hoitokeinoista, parhaat työkalut edistää suomalaisten toimintakykyä ja hyvinvointia ja kehittää näitä palveluja Suomessa suunnaten voimavarat mahdollisimman tarkoituksenmukaisesti. Ja niin kuin pääjohtaja Eskola jo myöskin totesi, tämä on tämä kahden aiemman tutkimusperinteen yhdistelmä, uusi tutkimus, tämä on vähän hitaalla nyt tämä säädin. Eli FinRiski-tutkimuksia on tehty jo vuodesta 1972 alkaen 5 vuoden välein, tämmöisiä riskitekijäpainotteisia tutkimuksia ja sitten taas tämmöisiä vähän laajempia toimintakykyä ja sairauksia myöskin tutkivaa Terveys 2000 ja 2011 tutkimusperinne on tosiaan yhdistetty tähän uuteen FinTerveys-tutkimukseen. Noin 10 000 ihmistä ympäri Suomea. Tässä kartalla näkyy sinisellä ne alueet, joilla tutkimus toteutettiin. Ja nämä alueet edustaa nyt sitten, on poimittu sillä tavalla, että ne edustaa tätä Manner-Suomea. Ahvenanmaa on tämän tutkimusaineiston ulkopuolella. Ja nyt raportoidaan 30 vuotta täyttäneitä koskevat tulokset, ja heistä tutkimukseen osallistui 71%. Ja yksi erityisen positiivinen asia on se, että vaikka voimavarat oli melko niukat, niin kovilla ponnistuksilla onnistuimme katkaisemaan tämän väestötutkimusten osallistumisaktiivisuuden laskevan kehityksen, mikä on viime vuosikymmeninä ollut hyvin huolestuttava ilmiö Suomessa. Ja suhtaudumme kohtuullisella luottamuksella siihen, että tällä tasolla voidaan pysyä tai jopa parantaa tätä, jos kyetään esimerkiksi tekemään tämmöisiä kotikäyntejä, jotka olisi muutenkin suureksi eduksi tässä tiedonkeruussa. No, tällä kertaa tämä tutkimus sisälsi terveystarkastuksen, johon sisältyi erilaisia mittauksia, toimintakykytestejä, näytteenottoa sekä kyselylomakkeita, joista ensimmäinen postitettiin jo kutsun yhteydessä tutkittaville kotiin ja sitten annettiin muutama muu lomake vielä siellä terveystarkastuksen yhteydessä. Esittelen muutamia esimerkkejä näistä tuloksista, sellaisia tuloksia, jotka ei niinkään tule tässä loppupäivän aikana esiin, vaan on tämmöisiä niin kuin yleisempiä ilmiöitä. Toisaalta ensinnäkin elämänlaadusta, toiseksi työkyvystä ja kolmanneksi terveyden eriarvoisuudesta. Elämänlaatu useimpien mittareiden mukaan verkalleen heikkenee iän karttuessa, mutta ei kaikkien mittarien osalta. Ja tässä nyt näkyy, että naisten ja miesten välillä esimerkiksi ei juuri eroja ole. Vasemmalla on miesten tolpat, oikealla naisten, ja ikäryhmittäiset tulokset näkyy näinä rinnakkaisina tolppina. Ja jos verrataan elämänlaatunsa hyväksi kokevien osuutta nyt tuoreimpien
tulosten valossa 2017, 6 vuotta aikaisemmin kerättyihin tuloksiin, niin nähdään, että erityisesti nimenomaan iäkkäässä väestössä ja erityisesti miehillä tämä elämänlaatu hieman koheni, mutta viitteitä samansuuntaisesta kehityksestä on myös eläkeikäisillä naisilla, mutta sen sijaan työiässä muutoksia ei näytä tapahtuneen. No, tämä pitkä ja laadukas elämä on tosiaan kaikkien ihmisten ja koko yhteiskunnan keskeinen päämäärä, ja siksi mun mielestä tämmöinen elämänlaatu on äärimmäisen tärkeä ja keskeinen summaava asia, kun me halutaan seurata, miten väestön terveys ja hyvinvointi kehittyy. Elämänlaatua mitattiin tässä tutkimuksessa paitsi tällä yksittäisellä kysymyksellä, jonka tuloksia äsken esitteli, myöskin muilla mittareilla, ja ne tulokset oli yhtä pitäviä edellä sanomani kanssa tästä mittarista riippumatta. Sillä poikkeuksella, että tosiaan tämä ikäriippuvuus kulkee vähän eri suuntaan muutaman mittarin osalta, eli silloin kun tarkastellaan tyytyväisyyttä taloudelliseen tilanteeseen ja tyytyväisyyttä omiin saavutuksiin elämässä, niin iäkkäämmissä ryhmissä itse asiassa tilanne on hiukan parempi kuin nuoremmissa. Ja tosiaan tämä iäkkäiden elämänlaadun koheneminen on nyt yksi näitä isoja myönteisiä havaintoja tästä aineistosta. Siirrytään työkykyyn. Työkyky heikkenee selvemmin iän myötä. Tässä nyt on ihmisiltä kysytty, mitä he ovat mieltä omasta työkyvystään. Ovatko täysin työkykyisiä, osittain työkykyisiä vai täysin työkyvyttömiä. Ja täysin työkykyisiksi itsensä arvioi valtavan iso enemmistö tietysti tältä keski-ikäisestä väestöstä. No, tämä hyppelee vähän, pahoittelen. Eli täällä 30-49-vuotiaista lähes kaikki arvioi, että he on täysin työkykyisiä, mutta mikä on aika huomattavaa, että vielä 60-69-vuotiaistakin selvästi yli puolet katsoo olevansa täysin työkykyisiä. Osalla heistä se voi tietysti olla ehkä vähän tämmöistä romanttista haihattelua, kun työelämästä on kulunut jo työelämässä olemisesta aikaa ja ehkä semmoista positiivista itsetuntoa heijastaa, mutta kyllä se pääsääntöisesti tarkoittaa myöskin sitä, että ihmiset oikeasti ovat työkykyisiä ja sen potentiaalin hyödyntäminen on tosi tärkeää. Jos katsotaan muutoksia, niin näyttää siltä, että oikeastaan mitään merkittävää muutosta ainakaan myönteiseen suuntaan ei näytä tapahtuneen. Et jos jotain muutosta on tapahtunut, niin se on pikemminkin hiukan heikentynyt tämä täysin työkykyisinä itseään pitävien osuus, hiukan pudonnut alaspäin, mutta muutos on hyvin pieni. Kun tätä muutosta verrataan 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä tapahtuneeseen muutokseen, niin ero on hyvin suuri, koska 2000-2011 välillä suomalaisten koettu työkyky koheni erittäin paljon, ja nyt näyttää, että tämä positiivinen kehitys on pysähtynyt, ellei pahimmassa tapauksessa kääntynyt loivaan laskuun. Sukupuolten väliset erot myöskin itsearvioidussa työkyvyssä on varsin vähäisiä, ja niiden suunta riippuu siitä, millä tätä työkykyä mitataan. Tässä tutkimuksessa oli tosiaan useita muitakin työkyvyn mittareita. Arvioiko ihminen pystyvänsä jatkamaan työelämässä eläkeikään saakka, ja mikä hänen henkinen ja fyysinen työkykynsä on, ja työkykypistemäärä suhteutettuna elinaikaiseen parhaaseen muun muassa tämmöiset mittarit meillä oli käytössä. Mutta kun työvoima tai työikäinen väestö edelleen vanhenee, niin on erittäin
tärkeää, että työkyvyn parantaminen, jäljellä olevan työkyvyn tukeminen ja sen työn sovittaminen siihen, mitkä tämän työntekijän edellytykset ovat, nämä asiat pitäisi saada tähän astista parempaan jamaan sekä työterveyshuollon toimin että laajemmin koko hyvinvointipolitiikassa. Ja sitten lopuksi näistä terveyden eriarvoisuustuloksista. Edellä jo puhuttiin elämänlaadusta ja työkyvystä ja niitä koskevat koulutusryhmittäiset tulokset on tässä näkyvissä. Vasemmalla 3 tolppaa miehiä ja seuraavana sama ilmiö naisista. Ja perusasteen koulutuksen saaneiden elämänlaatu on tuntuvasti huonompi kuin korkea-asteen koulutuksen saaneiden. Ja tämä keskiasteen koulutuksen saaneet sijoittuu siihen väliin. Tämä on hyvin tämmöinen johdonmukainen yhteys, samanlainen naisilla ja miehillä. Työkyvyssä ihan sama kaava toistuu naisilla sekä miehillä. Pidemmälle koulutetut on työkykyisempiä kuin vähän koulua käyneet. Ja sitten jos mennään nyt yhtenä esimerkkinä tämmöiseen tautipuolelle, niin tässä on tämmöinen kohonnut sydän- ja verisuonitauti, tarkemmin sanottuna sepelvaltimotaudin ja aivohalvauksen riski. Ja se vaihtelee myös hyvin jyrkästi koulutusryhmittäin niin, että perusasteen koulutuksen saaneilla on selvästi suurempi vaara saada näitä tauteja seuraavien 10 vuoden aikana kuin enemmän koulua käyneillä. No, mitä tällaisille asioille voidaan tehdä? Se on hyvin vaikea ja tärkeä ja moninainen kysymys, mutta tässä on nyt muutama esimerkki siitä, miten tämä palvelujärjestelmä voisi ehkä yrittää petrata nykytilanteesta. Ensinnäkin nähdään, että työpaikka tai opiskelupaikka ruokailumahdollisuus on hirveän paljon useammalla korkea-asteen koulutuksen suorittaneella kuin perusasteen koulutuksen suorittaneella. Säännöllisessä hammaslääkärin tarkastuksessa käyminen on paljon yleisempää korkea-asteen koulutuksen saaneilla kuin vähän koulua käyneillä. Ja sitten tässä on tämmöinen iäkkäitä ihmisiä tai 70 vuotta täyttäneeseen väestöryhmään kohdistunut erillinen analyysi, joka koskee sitä, että kuinka moni 70 vuotta täyttänyt henkilö Suomessa käyttää internettiä sähköiseen asiointiin. Joko itse, mikä on tämä vaaleansininen tolppa tässä, taikka avustettuna, joka on tuo vihreä tolppa, taikka sitten, että ei käytä lainkaan. Ja tästä nähdään, että tässä digitalisoituvassa yhteiskunnassa 70 vuotta täyttäneistä ihmisistä kovin suuri osa ei käytä internettiä edes avustettuna sähköiseen asiointiin. Ja nämä erot näiden koulutusryhmien välillä on valtavan isot. Että perusasteen koulutuksen saaneista yli puolet ei käytä internettiä sähköiseen asiointiin. Ja täällä korkea-asteen koulutuksen saaneilla se on tuolla 15% korvilla. Eli tässä on esimerkkejä asioista, joille kyllä periaatteessa voitaisiin jotakin tehdä tai jotka pitää ottaa vakavasti huomioon, kun näitä palvelujärjestelmiä kehitetään. Koulutusryhmien välillä on todella isot erot. Samanlaiset erot näkyy myös vaikka tuloryhmien välillä muiden aineistojenkin valossa. Ja tämä väestöryhmien välisten terveyserojen kaventaminen on pitkään ollut kuitenkin suomalaisen terveyspolitiikan yksi päätavoite tai toinen päätavoite kahdesta päätavoitteesta. Ja siinä on kyllä ikävä kyllä onnistuttu huonosti. Joiltakin osin on menty vaan huonompaan suuntaan. Toki on joitakin positiivisiakin esimerkkejä, mutta tämä on selvästi semmoinen terveyspolitiikan itsetutkistelun paikka tai ehkä pikemminkin yhteiskuntapolitiikan, koska pelkkä terveyspolitiikka ei näitä asioita yksin pysty ratkaisemaan. Tarvitaankin tämmöistä määrätietoista laajempaa hyvinvointipolitiikkaa, joka
vahvistaa erityisesti näiden huono-osaisempien väestöryhmien mahdollisuuksia, voimavaroja ja sitä kautta motivaatiota tehdä terveyttä edistäviä valintoja. No, aika monet tänään julkistettavista tuloksista viittaa siihen, että kansanterveyden pitkään jatkunut suotuisa kehitys ei ehkä jatku ihan samansuuntaisena enää tällä hetkellä, vaan se on hidastumassa ja joiltakin osin jopa pysähtynyt. Mutta tämä kansanterveysongelmien ehkäisy on äärimmäisen tärkeää, jotta ikääntyvässä väestössä palvelutarpeen ja kustannusten kasvua voidaan hillitä. Ja se on tietysti tässä uudessa sote-järjestelmässä kuntien ja maakuntien yhteistyön paikka. Toki siinä on järjestöt ja kansalliset toimijat yhtä lailla tärkeitä. Me tiedetään paljon niistä keinoista, niistä terveellisistä valinnoista, jolla terveyttä, hyvinvointia ja toimintakykyä voidaan edistää. Tässä on mainittu liikunta, terveellinen ravinto, riittävä yöuni, tupakoinnin, päihteiden käytön välttäminen, kognitiivinen, sosiaalinen aktiivisuus. Ja näitä terveyttä edistäviä valintoja tosiaan olisi hyvin tärkeää kyetä tukemaan poliittisessa päätöksenteossa ja asiakas- ja potilasneuvonnassa kiinnittäen tietysti erityistä huomiota siihen, että niissä ryhmissä, joihin terveysongelmat kasautuu, löydettäisiin tepsiviä keinoja. Eli ikääntyvässä yhteiskunnassa kansalaisten terveyden ja toimintakyvyn edistämisen pitäisi olla koko yhteiskuntapolitiikan keskeinen tavoite. Sitä ei voi ajatella, että se on pelkästään terveyssektorin varassa, vaan siihen tarvitaan kaikkien yhteiskuntapolitiikan lohkojen toimia ja kaikki yhteiskunnan toiminnot siitä myöskin hyötyy, kun tässä onnistutaan. Lopuksi haluan kiittää lämpimästi kaikkia niitä henkilöitä, jotka on osallistunut tähän tiedonkeruuseen, samoin kuin siihen sen toteuttamiseen osallistuneille tutkimushoitajille. Iso lämmin kiitos. Samoin kuin näille tiedonkeruun suunnittelun, toteutuksen, aineiston käsittelyn, analysoinnin ja tämän nyt tänään julkistettavan raportin valmisteluun osallistuneille asiantuntijoille ja tutkimuspaikkakunnille sekä muille yhteistyökumppaneille. Ja lisätiedot on tässäkin niin kuin tuolla seinällä muuallakin. Tervetuloa.